Morjens, kaverit. Saimme sä purkin nyt sieltä, mulle tuli 3 tornia, niitä, otihan niitä jos. Mut vittu tainukka, no tällaisia on. Milläs tää auke rälläkällä? Tää? No ei helvetti, pitäis mitäs vittu? Manen Sweden, ruotsalaista Cold Dry. Mutta miten tän saa auki? Äkkiä. Vittu, kohta mä oon rälläkä. Se on tostakaan auki. Vittu mä oon tyhmä. No. Eiks mä nyt jumalauta saa nikotiiniannosta tästä? Täytyis mun vittu haistella vaan tästä purkin läpi nää. Ei tää on jo... Mä oon vasara. Ei helvetti, eihän tää nyt voi olla mahdollista, että tää on näin vaikeeta. En oo meinaan tottunut tällaisiin purkkeihin. Joku sanoo kohta, että vittu sä oot tyhmä. Nyt tuli hajua. Millä tää? Ei vittu, nythän täältä löytyy muuten. Tässä on joku tällainen kuminauha nainen juttu tässä ympärillä. Se aukeaa vasta sieltä. Otas missäs täällä nyt lukee sitten taas. Mä osaan niin huonosti tot ruotsia. Eli en yhtään. Et tossa on joku hei. Tollain merkki. No nyt! Ei. Vittu sepä siirtyi. Nyt loppuu tupakointi. Vedin äsken viimeisen savukkeen. Ei, mutta... Onks tässä vittu joku niin älykäs lapsilukko, että mäkään saan näitä auki? Lapsihan mä oonkin. No, mutta... Oliskai minun pitänyt lähteä tosta noin ja... Täällä on toinen. Tällä repäsy liuska. Olevinaan ainakin. Ei helvetissä. Vittu, mä laitan sinne puukon väliin perkeelle. No nyt! Jumalauta, ne ois pitänyt aueta näin nää reunat. Niin kuin ne nyt aukes. Ei, tää on hirveä tahmea tarra. Muovi. No nyt mä sitten tiedän miten se avataan. Joo. Tää on tästä pussinuuskaa. Nyt saa nikotiinit koilee. Nyt mä lähetän Jonelle tupakat. Tässä on vähän mintumakua, mutta heti tuntuu, kun se nikotiini helpottaa.
ärsytykseen ja tuskaan ja masennukseen ja erittäin tiukkaa tavaraa, sanoisin jopa. Mites mä saan tän kasaan? Mä en tarvikaan saada. Mutta nyt sitten me... Mitäkään... Tää on tässä. No niin. Vittu kun tuntuu oikein, kun se on meinaa sitten sillä lailla, että tuhkakupin voi viedä pois täältä. Tää on kaljaa. Tästä tulee heti se helpottava nikotiini. Eikä tarvi enää polttaa tupakkaa, niin ei tule niitä perkele, kun keuhkoahtaama on, niin vittu kun saa rykiä. Mut kun nikotiinin tarve on niin suuri. Tää pussinuuska on siitä hyvä. Mulla oli kerran 30 tornia noita tykkinuuskaa ja mä pääsin sillä sitten irti tupakasta ja jopa nuuskastakin sitten eroon loppujen lopuksi. Mutta siihen sitten meni 1,5 vuotta, mutta kun mä asuin silloin tuolla eri paikassa, niin naapuriin muutti nättejä likkoja, niin sieltä tuli niin hyvät tupakan tuoksut aina ja no minähän sinne tietysti sitten singahin ja siitähän mä sitten taas sorruin polttamaan tupakkaa. Voi mua. Tukisiutaa pois. Sen kunniaksi mä otan vodkaa. Se on morjens.